No niin, aletaan aloittelemaan. Elikkä oikein hyvää iltaa ja tervetuloa yleisö ja slamistit ja raati, joka ei ole tällä kertaa tuomaristo, vaan juomaristo. Ja heistä vähän lisää piakkoin. Elikkä tervetuloa seuraamaan nyt täällä Porissa kolmatta kertaa järjestettävää Science Slamia. Tämä on nyt kahtena edellisenä vuonna järjestetty Tiedeareenan yhteydessä, niin kuin tänäkin vuonna. Ja jos ihan lyhyesti kerrotaan vähän Science Slamin taustaa, niin sehän on jo tuolla Keski-Euroopassa suosittu ja vanha juttu. Täällä Suomessa vähän uudempi, mutta toki täälläkin on alkanut yleistymään jo ihan kivasti. Eli Science Slamin tarkoituksena on popularisoida tiedettä, eli tuoda tiedettä lähemmäs kansaa. En halua mitenkään aliarvioida teidän ymmärrystänne tai tieteellistä taustaa, mutta siis tutkijat tuovat oman aiheensa ja niin sanotusti yksinkertaistavat sen tai popularisoivat sen niin, että kaikki ymmärtävät, mistä on kyse. Meillä on täällä tänään 5 slamistia. Heillä on kaikilla tasan 10 minuuttia aikaa, ei yhtään enempää eikä vähempää. 10 minuutin kohdalla soi pilli, jonka jälkeen sen hetkisen lauseen saa päättää, mutta siihen loppuu sitten esitys, eli ei saa jatkaa. Ja slamistin tavoitteena on myös saada sitten yleisö innostumaan tästä omasta aiheestaan, eli älkää yleisö mitenkään pidätelkö itseänne, vaan jos tuntuu, että innostutte, niin saatte ihan ilmaista sen niin kuin itse haluatte. Ja lopuksi sitten tietysti te yleisönä saatte päättää, kuka on tämän illan voittaja. Eli tietenkin myös se aihe on tärkeä, mikä on kiinnostava aihe, mutta ennen kaikkea se, miten slamisti esiintyy ja miten hän saa teidät innostumaan siitä aiheesta ja kiinnostumaan siitä. Joo, meillä on täällä siis tosiaan paikalla tänään tämä meidän juomaristomme. Lyhyt esittely heistä. Täällä on siis ensimmäisenä Nalle Karhumaisin ottein slamisteja käsittelevä Satakunnan Kansan toimittaja Ville Hammarberg. Lähden siitä, että viimeinen lause ei sitten ole mikään Voltaire Kilpimäinen koruteos. Ja Villen tehtävä on tosiaan seurailla näitä esiintyjiä sen kannalta, että miten ne on popularisoitu ne aiheet ja miten media niistä voisi kiinnostua tai miten media voisi ne kanssa sitten luoda esim. Uutisiksi. Sitten meillä on täällä seuraavana viime vuoden slamisti voittaja Pasi Porkka, Tampereen teknillisen yliopiston tutkija. Mun pitäisi arvioida sitä tieteellistä tason rimaa sit mun osalta niin matalalla, että älkää limbotko. Ja Pasista ehkä vielä haluan mainita sen, että hänen viime vuoden esiintymisensä teki minun sen verran ison vaikutuksen, että näissä mun muistiinpanoissa oli joka lappusessa kirjoitettu Nänni Haarukka tai Haarukka ja Nänni. Ne olivat oikein vahvasti läsnä hänen viimevuotisessa esiintymisessään ja elävät edelleen minun verkkokalvoillani. Mutta omasta puolestani oli vaan siinä. Ja sitten meillä on täällä Turun yliopiston tutkija ja tällainen ehkä virallisissa selfie-piireissä tunnettu Sari Östman. Joo, ja eli jos Pasin tehtävä on arvioida sitä tieteellistä laatua, niin mulla on sitten tämä humanistin näkökulma aiheeseen. Ja jossain määrin ehkä sitten tuota lava-esiintymistä teatterintekijänä pikkuisen vilkuilen myöskin, että käyttäkää sitä tilaa hyödyksenne. Aivan näin. Eli meidän juomaristoilla on täällä oikeus puhua, mutta heillä ei ole mitään sanavaltaa. Eli voitte toki ottaa huomioon heidän mielipiteensä, mutta he eivät päätä voittajaa, vaan te päätätte voittajan. Joten katsokaa näitä seuraavia esiintymisiä sitten sillä kannalta, että kuka teitä innostaa eniten. Ja sitten mennään seuraavaan esitykseen, joka tulee pitämään tutkijatohtori Anu Lähteenmäki-Uutela. Kiitoksia.
Mun aihe tänään on luolla henkilön aivot ja lakien noudattamisen vaikeus. Tästä just ihan niin kuin joku lounaspöydässä kysyi, että minkä takia aina saa puhut anonista luolamiehistä, että mikä niissä nyt niin paljon kiinnostaa, niin mä vaihdan tämän otsikon luolla henkilön aivot ja lakien noudattamisen vaikeus. Ja tässä on tänään vain yksi lakipykälä, joka on tässä. Perustuslain 6. pykälä, mistä puhutaan, ihmiset ovat yhdenvertaisia lain edessä. Ja minkä takia luolla henkilö on vaikea noudattaa tätä pykälää, niin siitä puhutaan tänään. Ketään ei saa ilman hyväksyttävää perustatasta eri asemaa sukupuolen, iän, alkuperäkielen, uskonnon vakaumuksen, mielipiteen, terveydentilan, vammaisuuden tai muuhun henkilöön liittyvän syyn perusteella. Tämähän on tosi vaikeaa, meidän luonnostaan tulee ihmiseltä tämän pykälän noudattaminen. Mutta samalla tämä on tosi tärkeä osa meidän oikeusjärjestelmän, oikeusvaltion peruslähtökohtia, yhdenvertaisuus lain edessä. Ja minkä takia nyt tämä sitten on vaikeaa meille? No katsotaan nyt ekaksi tässä on nyt henkilö A ja B, joilla on erilainen hengissä selviämisstrategia ja lisääntymisstrategia. Et evoluutiossahan on ainoastaan kaksi tärkeää juttua, pysyä hengissä ja päästä lisääntymään. Siis se geeni ei muuten mene eteenpäin, kun nämä kaksi valintamekanismia vaikuttaa sitten sun geenien eteenpäin menemiseen. Ja nämä kaksi henkilöä tässä on hieman erilaisia strategialtansa, että voi, no mennä sitten toinen tekas. Miehet ovat naisia fyysisesti 90% vahvempia. No tämä on biologinen tosiasia, mikä vaikuttaa järkeviin lisääntymisstrategioihin ja hengissäilymisstrategioihin. Sitten toinen juttu on se, että naisilla panostus vanhemmuuteen on suurempi kuin miehillä väkisinkin sen kaiken maailman raskauden ja synnyttämisen ja imettämisen takia. Niin nämä kaksi selvää biologista, kaikille selvää biologista tosiasiaa, niin vaikuttaa siihen, että miltä tapaa ihminen käyttäytyy ja minkälainen strategia on järkevää. Että tämä nainen ei välttämättä uskalla 52 kilon painollansa ruveta siellä neuvottelupöydässä vastustamaan tätä 90-88 kiloista tyyppiä. Että vaikka nyt meidän yhteiskunnassa se olisikin turvallista, aika turvallista, se todennäköisesti ei hyökkää sitä pöydän yli sun kimppuun, niin luolla naisella ei ollut siinä kauheasti mitään mietittävää, että rupeaako mä nyt tappelemaan tätä vastaan. Ja naisethan pelkää miehiä, mikä on järkevä, hyvinkin järkevä strategia. Et tämä ei ole mikään kovin hauska juttu oikeasti. Että voi sanoa, että miehet pelkää sitä, että naiset nauraa heille ja naiset pelkää sitä, että miehet tappaa niin oikeasti. Ja toiseksi pahinta, mitä naiselle voi tietenkin tapahtua hengissä selviämisen lisääntymisstrategian kannalta, on sitten raiskaus. Eli tämä pelkää, että miten mä uskallan yksinäni tässä, tämä vaikuttaa oikeasti työelämässä, miten mä uskallan tässä ruveta meuhkaamaan Tuomosta vastaan. Ja raisilla on paljon strategioita tähän raiskauksen pelkomoduuleja aivoissa. Yksinään ei kannata mihinkään mennä, missä on paljon miehiä, vieraita miehiä, tuntemattomia ja nuoria. Jos minä olen 23-vuotias ja minulla on vyötärajojen lankeosuhde 0,7, niin silloin ei kannata yksinään liikuskella. Kahdesta kannattaa mennä naisten vessaan oikeasti. Ja miehet ja naiset niin tiedostamatta tai tietoisesti kyllä tietää nämä erot. Eli sen takia mies pyrkii tähän tilanteeseen. Että jos on paljon 23-vuotiaan näköisiä, hedelmällisen näköisiä, nuoria, kauniita naisia, jotka hymyilevät sulle. Ja silloin sun geenillä on tosi hyvät säänsit päästä eteenpäin. Et tämä tilanne on se, mikä miehen kannalta hyvä tilanne. Ja sitten myös tätä katsomalla jotkut voi päätyä siihen, että tämä herra sopisi vaikka meidän kansanjohtajaksi. Koska hänellä on se, mitä vaaditaan. Joo, sitten on tämä. Tämä on ihan oikeasti paha ongelma, tämä raskaana olevien syrjintä. Kaksi ryhmää, mitä Suomessa eniten työsyrjintä koskee, on raskaana olevat ja sitten kansalaisuuden perusteella tapahtuva syrjintä. Että jos tätä ilmiötä ymmärtäisi paremmin, että minkä takia se pomo suuttuu? Oletko te naiset koskaan joutunut kertomaan pomolle, että nyt mä oon raskaana? Pelkäsittekö te se suuttuu? Niin oikeasti usein käy. Et pari munkin kaveria kertonut pomolle, että nyt on vauva tulossa ja saman tien on juristipomo, joka pitäisi tuntea perustuslaki, saman tien suuttuneen sanonut, että nyt
ämmä, että älä enää tule edes tänne töihin, että saman tien voisi lähteä sen äitiyslomalle. Ja olen pettynyt, olen hyvin pettynyt. Että tämä on se reaktio. Että tätä vastaan tosi vaikea meidän laatia semmoinen instituutio, mikä kannustaisi tätä vastaan. Että mikä voisi auttaa olisi se, että mies, jonka työpaikka kaikki naiset tulee raskaaksi, niin kauheasti saisi mainetta ja kunniaa, että tämän miehen alaiset ovat kaikki raskaana. Pitäisi todellakin palkita siitä, jotta tämä syrjintä voisi loppua ikinä. Että pitäisi saada maine hyöty. Et mä olen itse äijä, koska mun työpaikalla on näin paljon hedelmällisiä naisia, jotka saa lisävauja. Ja sen sitä vastoin me laitetaan siihen, että se maksaa oikeasti firmalle, jos siellä naiset saa vauvoja. Että sitä päinvastoin pitäisi palkita siitä sitä yritystä, missä sitä lapsia syntyy. Ja sitten toinen tosi tärkeä nepotismi on ihan itsestään selvää, että mistä se johtuu. Ja mitä vastaan on tosi vaikea oikeasti taistella minkäännäköisillä säännöillä, koska kaikkein tärkein ihmiselle on tietenkin geenien eteenpäinmenon kannalta hänen omat jälkeläisensä. Että hän tekee mitä tahansa saastakseen auttamaan niitä. Hän on tosi onnellinen ihminen silloin, tai tuntuu kaikkein vasalta ehkä elämässä, jos mun jälkeläinen pärjää ja minä olen auttanut häntä siinä. Ihan mahtava tunne. Niin sen takia ihminen on taipuvainen syrjimään niitä tai suosimaan niitä, jotka hänen sukulaisia. Tässä on vielä toinen kuva samasta aiheesta. Mitä tahansa teen, että pystyisin auttamaan sukulaisia. Ja tietenkin sitä enemmän rakastaa ihmistä, mitä enemmän samoja geenejä. Eli omat lapset on kaikista tärkeimpiä, siskot ja veljet myös puolet samoja geenejä. Ja näitä me pyritään sitten auttamaan. Ei ole yhdenvertaista kohtelua se. Ja tekstaripalstalla siitä puhutaan. Vaikea päästä siitä eroa. Et ainut mikä auttaisi tästä pääsemään tästä sukulaisten suosimisesta eroon olisi se, että se maine hyöty siitä oikeudenmukaisuudesta ja yhdenvertaisuudesta olisi vielä suurempi sille perheelle kuin se yksittäinen suosimisteko. No, sitten tämä toinen ryhmä, mitä syrjitään työsyrjinnässä kauheasti joka paikassa. Ja tässä biologiset, tähän liittyy nyt monta erilaista lisääntymiseen ja hengissä selviämiseen liittyvää modulia tähän muukalaisten ja vieraiden ja erinäköisten ja erilaisten syrjimiseen. Että yksi nyt ainakin tuohon hengissä selviämiseen liittyvä on toi taudit ja bakteerikannat, että ne, jotka puhuu eri tavalla, niillä on erilaiset bakteerit ja todennäköisesti siinä on niin vaara. Mutta toisaalta on positiivista se, että voi saada uusia lisääntymismahdollisuuksia tietenkin. Ja näitä vastustaa näitä ulkomaalaiset tuloa yleensä eniten ne, jotka ovat itse huonossa asemassa lisääntymismarkkinoilla, joita tämä edelleenkin heikentää tämä muukalaisten tulo, joilla ei ole, on paljon testosteronia, mutta ei ole vielä sitä statusta, mitä itse haluaisi. Niin on järkevää estää kilpailijoiden tuloa markkinoille. Ja sitten tämä. Tässä on myös yksi syrjintäaihe. Joidenkin mielestä tämä on oikeasti inhottavan näköistä. Että sama reaktio aivoissa kuin että jos olisi joku sairaus. Ja tämä on sellainen äärihetero, joka näin tuntee. Että biologinen juttu, joka aiheuttaa tätä syrjintää. Mutta vielä yleisempi varmaan on, tai sitten kaikkein yleisin on se, että ei tämä tunnu oikein miltään. Ei nyt sillä tapaa kauheasti kiihota, mutta ei inhotakaan. Mutta sitten on nämä, jotka oikeasti ovat vähän sen homoja, mutta sitten tämä niin haluaa tietää itsessänsä sen ja sen takia vastustaa homoja. No joo. Ja vielä yksi esimerkki syrjinnästä, mikä on yleistä ja oikea ongelma, on tietenkin vammaisten syrjintä, joka on kielletty samaten sekin perustuslaissa, mutta jota kuitenkin tapahtuu. Ja tämä liittyy niin kuin kaikki heikompien, vanhojen, sairaiden syrjintä, niin tämä vammaisten syrjintäkin liittyy siihen ihmisen hyödyllisyyteen sitten jonkun toisen hengissä selviämisen ja lisääntymisen kannalta. Et mitä hyödyllisempi ihminen, sitä todennäköisemmin mä haluan tehdä hänen kanssa yhteistyötä, palkata hänet ja olla hänen ystävänsä ja näin. Et moraali on sellainen vähän kyynisesti ajateltuna suhteessa siihen ihmissuhteen hyötyyn. Ja tässä me palataan nyt tähän pykälään, että mun mielestä tämä, että meillä on paljon kaikkia juttuja, minkä takia meillä on huolomiehinä ollut apinan aivoille hyödyllistä syrjiä toisia ja suosia toisia, niin ei tarkoita sitä, että me ei kannattaisi yrittää olla yhdenvertaisia. Et mä en missään nimessä väitä, että tämä olisi oikein tämä syrjintä, vaan että me pitäisi hahmottaa ne syyt, joista osa on tämmöisiä biologisia, lajityypillisiä, ja sitten meidän pitäisi sitä kautta ratkaista niitä. Et on yksilön kannalta oikein, että mua ei syrjitä, ja toinen järkevä peruste syrjimättömälle yhteiskunnalle on se taloudellinen tehokkuus.
perussiennyt tehokas allokointi vaatii sitä, että pätevin ihminen valitaan. Kiitos, Anu. Mahtavaa. Annetaan suoraan puheenvuoro juomaristolle. Mulla on tässä punaviini, mutta mä sanon siitä huolimatta, että esitys oli kupliva. Sun kanssa olisi varmaan hauska jutella, kun sä olisit huppelissa. Mut tää johdatti minut syvien ajatusten äärelle, nimittäin olen miettinyt itse, kun täytin 50, että voinko enää lisääntyä ja pysyä samalla henkissä enää. Se on todennäköisesti vaikeaa. Tässä jotenkin tuli mieleen myös, että olisi ollut tässä hauska rikkoa stereotypioita, joita tulee mieleen joku Krumpin sarjakuva, virkamies kohtaa luola naisen. Mä oon itse tuntenut hyvin syvää viehtymystä naispuolisiin teollisuusvartioihin. Mä voisin olla alla ja hihittää. Mutta ei mennä enempää näihin minun fantasioihini. Kiitos siitä. Media ei jatka vai. Median näkökulmasta niin aihe on hyvin mielenkiintoinen ja aikaansa liittyvä. Ja mä oon sitä mieltä, että just tämä stereotyypit ja niiden rikkoutuminen niin on just tätä aikaa. Mä oon niin luola henkilö, että tossa tuli niin paljon sanoja, että mä oon itse ihan sanaton suoraan sanottuna. Mutta se mikä opin mä siitä jotain, ja se on se, että mun mielestä teitä kaikkia pitäisi nyt kohdella tasaveroisina henkilöön katsomatta ja julistaa teidät kaikki voittajiksi. Joo, ilman muuta ihan siitä riippumatta, että onko puhuttu vai eikö ole puhuttu. Nyt toisaalta oikeastaan nuotatkin lähteessä. Joo, ei, tämä oli varsin tämmöinen tulinen ja täyteläinen esitys. Paljon asiaa, paljon sanoja. Äärimmäisen mielenkiintoista, siis todella mielenkiintoista. Ja kuten nämä muut juomarit tässä jo totesivat, niin myös hyvin ajankohtaista. Oikein olen tyytyväinen siitä, että kuulin tämän. Ja palkinnon tulee siis jakamaan viime vuoden voittaja, Pasi Nänniharukka. Ja voittaja saa tämän siis kiertopalkinnon, joka on tällainen hieno pokaali. Ei Pasi. Hieno pokaali ja sitten siellä on teatteriravintola-lahjakortti. Ja tämän vuoden Science Slamin voitti tutkija tohtori Anu Lähteenmäki Uutela. Miltä nyt tuntuu? No ihan hienolta, kiitos. Mä luulen, että tämä on nyt joku paradigman muutos, että nyt ihmistieteilijätkin puhuu tästä lähtien vain henkissä selviämistä lisääntymisestä. Annetaan vielä oikein isot aplodit Anulle ja muille slämisteille. Kiitos.